Olen Harri Auvinen, varakansanedustaja, kahden kouluikäisen lapsen isä. Työskentelen tutkimuspäällikkönä Savonia ammattikorkeakoulussa, jossa vastaan bio- ja kiertotalouden painoalasta. Tehtävänäni on edistää yritysten tuotekehitystä sekä luoda vahva osaamis- ja tutkimusverkosto biotalouden alalla. Ilmastonmuutos on suuri globaali haaste, mutta samalla mahdollisuus suomalaisille yrityksille ja osaamisen viennille. Bio- ja kiertotalouteen panostamalla voimme luoda paikallisia työpaikkoja, vahvistaa maamme omavaraisuutta sekä edistää vähähiilisten ja hiiltä pitkään sitovien tuotteiden käyttöönottoa. Suomen tulee leikkausten sijasta panostaa tutkimukseen ja koulutukseen, jotta voimme luoda työtä sekä huolehtia lapsistamme ja vanhuksista. Koulutuksen monialainen kehittäminen on tämän yhtälön ratkaisun keskiössä. Haluan olla rakentamassa kestävästi kasvavaa tulevaisuuden Suomea. Näytä luontosi ja äänestä.